Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, pesservisser, hikikomoripoliitikko ja kaikkien alojen erikoisasiantuntija. Vuosi sitten, 4.9.2016, mä julkaisin ensimmäisen videoblogaukseni YouTubessa otsikolla Delfiinit ja populistit. Mä en edes tiedä, mistä ajatus siirtyä blogialustalta videoformaattiin lähti, mutta pitkään se ajatus kyti, kunnes tuo tarpeeksi kevyt aihe sai, mut kokeilee siipiä täällä. Sen jälkeen ei paluta vanhaan ollut, vaikka käsikset mä julkaisenkin blogialustoilla lukemista preferoivien mielessä. Mieliksi. Tässä hieman tilastotietoa kuluneen vuoden varrella. Mun videota on katsottu aivan älyttömät 732 000 minuuttia, eli 508 päivää. Katsontakertoja 173 000, yläpeukkuja 6600, alapeukkuja 300, kommentteja noin 600 ja tilaajia on tällä hetkellä vajaa 1900. 2000 tilaajan maaginen raja menee rikki reilusti ennen joulua ja sitä varten on jo valmistelussa pieni juhlajakso pieleen menneiden otoksineen ja ehkäpä muine hyvineen. Katsotaan nytten. On mukavaa nähdä, että mun top 5 katsotuimmissa videoissa on niin analyysiä julkisesta keskustelukulttuurista, alkoholilaista, vasemmistopuolueiden ja sosialistien tunaroinnista, feminismistä ja niin edespäin. Monesti tuntuu, että poliitikko olisi helpompi vaan valita kapea politiikan osa-alue ja rummuttaa sitä, mutta on ihan virkistävää nähdä, ettei uuden ajan poliitikon tarvitse puhua ihan joka kerta samasta asiasta, vaikka tietysti mun videot pyöriikin paljon vapaa-saatteen ympärillä. Erityisen ylpeä mä oon siitä, että mä oon jotenkin onnistunut keräämään mun somekanavien ympärille paljon fiksuja ihmisiä, jotka pystyy myös kultivoimaan keskustelukulttuuria ilman sen isompaa moderointia. Räyhäjiä mun kanavilla näkyy keskiverto nettikeskusteluun verrattuna vähän siinä, missä tiukkaa asiaa on todella paljon. Kaikki voi tietysti aina parantaa, niin minäkin. Mä toivoisin eritoten erimielisten tuovan mielipiteensä esiin rohkeasti, jotta tää mun somekupla ei ajaudu selkän taputtelijoiden hymistelypiiriksi. Toki silloin pitää olla valmis hieman myös puolustaa omia näkemyksiä ja jopa muuttaa niitä, mutta sitä mahdollisuutta ei kannata säikähtää tai paeta, vaan syleillä lämmöllä. Kuluneen vuoden varrella mun mieleen jäi myös erilaiset kohtaamiset mut tunnistaneiden ihmisten kanssa. Ampumaraalla, festareilla, baareissa ja muissa miljoissa moni kehtas tulla nykäiseen hihasta ja jututtaa. Poikkeuksetta ne keskustelut oli hyviä ja kohtaamiset todella mieleenpainuvia. Oli sitten samaa tai eri mieltä jostain asiasta. Jos tekee mieli jututtaa ja satut näkemään mut joskus jossain, niin rohkeasti vaan. Mä voin luvata, että mä oon huomattavasti rennompi ja tykötulevampi tyyppi kuin näiltä videoilta tai mun kirjoittamista kommenteista voisi äkikseltään päätellä. Toistaiseksi mä oon tehnyt näitä hommia omalla ajalla ja omilla rahoilla ilman minkäänlaista korvausta. Ees YouTube-monetisointia mä en oo halunnut laittaa päälle, koska mä en halua pakottaa teitä tuhulaan teidän kallista aikaanne mainosten kanssa. Joku kaunis päivä voi tietysti tulla semmonen olo, että menetettyä vapaa-aikaa ja rahallisia panostuksia olisi hyvä saada kompensoitua jollain, mutta silloinkin rahoitusmalli perustuu takuuvarmasti vapaaehtoisuuteen. Hienojen keskustelujen ja kohtaamisten lisäksi paras palkkio tälle vaivannäölle on kuitenkin jotain aivan muuta kuin rahaa. Kuten mä oon monesti sanonut, mun poliittinen ykköstavoite on vuoden 2019 eduskuntavaali ja kansanedustajan paikka. Siksipä parasta, mitä katsoja voi mulle antaa, on näkyvyys, jota saa mun videota jakamalla, kommentoimalla niitä aktiivisesti ja eritoten se some- ja puskaradion kautta levitetty sana siitä, että meikäläinen tarjoaa ainakin omasta mielestäni rationaalisemman ja moraalisesti kestävämmän vaihtoehdon poliittisella kentällä. Koska mulla ei ole aikomusta tehdä merkittävää varainhankintaa tai panostaa massiivisia summia mainoskampanjoihin, on tää aineeton hyödyke se paras toivo saavuttaa sellainen näkyvyys, että se kantaa vaaliurnilla toivottuun lopputulokseen. Jos jotain mä teiltä uskallan pyytää, niin se on se pieni edellä mainittujen promootiokeinojen käyttö. Kuluneesta vuodesta mä haluaisin antaa lämpimimmät kiitokset kaikille teille katsojille, videoita ja somepäivityksiä jakaneille, kommentoijille, tykkäjille, kehujille, kriitikoille, Vastarannan Kiiskille ja eritoten mun perheelle, joka on sietänyt multa tän politiikkaan käytetyn ajan, sekä käsiksiä oiko lukemalla pelastanut tän toisinaan aika helvetillisessä sielutulessa riivattuna kirjoittavan Tereen aika monelta ylilyönniltä. Ja kuten kenen tahansa kohdalla, iso kiitos tietysti ystäville ja muille sosiaalisille lähipiirin edustajille, joilta saa aina sen brutaaleimman ja rehellisimman palautteen hyvässä ja pahassa.
Sellaista vinkkiä mä vielä teille katsojille voisin antaa, että vaikka videoblogien aiheesta ei olekaan varsinaista pulaa, niin laittakaa ehdotuksia haluamistanne aiheesta, jos sellainen polttelee mielen päällä. Mulle saa myös lähettää kysymyksiä, ehdotuksia uusista konsepteista teidän, katsojien ja muuten kiinnostuneiden tavoittamiseksi. Ja jos vaikka jostain syystä haluat mut esimerkiksi jonnekin puhumaan jostain aiheesta, niin yhteistyöt löytyy somekanavien kautta. Striimejä, Discordia, Facebook-livejä ja muita jekkuja on ollut pitkään mietteessä, mutta konseptointi ja toteutus tapahtuu työssäkäyvän perheellisen aikataululla, eli varsin verkkaisesti. Sen pidemmittä puhetta, kohti toista antoisaa YouTube-vuotta. Suurimmat kiitokset vielä teille kaikille. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro. On se sanonta, että kaikki hyvä loppuu aikanaan, niin tiedättekö minne se loppuu? Se loppuu tänne Jyväskylään, joka sattuu olemaan myös sama paikka, jonne kaikki hauska tulee kuolemaan.